7. Siellä pikkukivien takana seisoo nyt. Ainakin näin. Siellä näkyy sidetarpeita maassa, että tulella on ollut vaikutusta. Siellä on kaksi amppaa, jotka merkaa kiven luona, mutta en tiedä, että onko puolelta haavoittuneita tai mitä, mutta siellä ne on ihan paikallaan. Joo, Seiska sai. Seiskalla on kans visuaali vihollisen PK:n tulesta, joka nyt tulee tosta... Oho, RPG. Apu RPG. Kyllä kakkosesta. Meillä on kenttä, mutta oli vielä kuinka pitkä etäisyys muun joukkueesta. Saavutettiin aika paljon, mutta päästään varmaan hälyttöön sen, että mä nähdään. Mä nähdään tällä hetkellä ja kylän ihan nortti päättyy. Tää on lampu. No ei se... Ilmoitatko voi olla valmiita liikkumaan sun puolesta? Ei sen niin hirveä. KK 350, 355. Seiska tiedottaa kolmosesta. Kolmosella on visuaali, raskas KK, vaikuttaa siihen minikon. Okei, enemmän ennakkoa. Nyt oli hyvä, nyt on hyvä. Siihen vaan. Toinen raskas. Ampuu me. Juuri ne molemmat. Siellä on näyttää tulta suoraan vestistä. Ei tarkkaan haketa mitään. Hyvä vaikutus ykkönen, yhdessä tuottua. Eli muu joukkue liikkeelle sai. Kolmesta ykkönen sai. Kolmonen. Kakkonen liikkuu. Nalle tota... Oli ihan vitun nätti. Hyvä tuuni. Ykkönen otti osumaan. Tuhun, mutta kuinka paha?